Jostain mä olin hirveän kiukkuinen, kun mulla oli semmoinen olo, että mua yritetään laittaa niinku sellaiseen muottiin, mihin mä haluan mennä, enkä mennyt. Se oli jotenkin sellainen, että nyt riittää, minä olen minä. Mä muistan ennen kaikkea sen yksinäisyyden siinä kasvatustehtävässä. Ja kamppailin samalla omien paineideni kanssa. Se on välillä koskenut kovaa. Se tilanne silloin ennen, kun mä tunsin, että mun lapsi on liukumassa mun käsistäni, niin hyvin pitkälle tämän tukiperheen ansiosta, niin hän on lähtenyt tuleen takaisinpäin. Moi. Moi. Se oli ihan jatkuvaa sotaa. Mä olin semmoinen niin kuin esiteinivaiheessa silloin. Ja siis mulla oli semmoinen kestoärsytys äitiin, että kaikesta piti vääntää ja tapella ja näissä viisastella. Mutta nyt sitten huomattavasti helpommin tullaan toimeen, että tapellaan huomattavasti vähemmän. Et jos tämmöistä tukiperhetoimintaa ei olisi ollenkaan, niin on oikeastaan aika pelottava ajatella, miten se olisi vaikuttanut. Ja se olisi voinut vaikuttaa esimerkiksi niin, että olisi voinut tapahtua jotain pahempaa, jotain peruuttamatonta. Varsinkin tässä tukiperheen äidistä on tullut mulle tosi, tosi läheinen, tärkeä ihminen. Ja ollaan puhuttu monenlaisista asioista, joista en olisi varmaan koskaan uskaltanut puhua kenenkään muun kanssa. Se helpotus oli valtava, kun mä tajusin, että joku tosiaan voi auttaa. Nämä voi auttaa siinä. Olen niin kuin ymmärtänyt, että ei se vanhemmuuskaan ole niin helppo. Jotenkin antanut tosi paljon anteeksi. Mutta on päästetty siihen hänen nuoren naisen maailmaansa. Ja mä tunnen, että meidän välille on kasvanut luottamus, jota ei aikaisemmin ollut. Äitistä on tullut oikeastaan erilainen hahmokin mulle ihan kokonaan. Et nyt me ollaan niin kuin paljon läheisemmässä valeissa kuin ennen. Kuka aloittaa? No niin, Peeniksellä. Kaksi. No niin, jota kaksi. Musta on hirveän kiva, että Milla on myös tykkää näistä lapsista. Hän on vähän niin kuin isosisko näille kahdelle pienelle. Ja mä oon ollut ihan imarreltu kaikesta siitä kivasta, mitä he on saanut yhdessä kokea. Musta olisi tosi ihanaa päästä niin kuin näiden poikienkin elämään osallistumaan jollain lailla ja nähdä, kun niistä tulee sitten vanhempia ja käy koulussa ensimmäistä kertaa. Mun haave olisi varmaan tehdä siis nuorten kanssa töitä. Se on se niin kuin mun tavoite, sitä mä haluan tehdä. Että voisin niin kuin olla siinäkin mukana ja tukena toisille, joilla on ollut samanlaisia kohtaloita. Ehkä se on jokaisen vanhemman unelma, että lapsille kävisi paremmin kuin heille itselleen. Mä en koskaan lakannut rakastamasta mun tytärtä